Mulla eilen oli hyvin mielenkiintoinen keskustelu veljeni kanssa. Hänen kanssaan meillä aika ajoin on tapana jotakin tiettyä aihetta käsitellä hyvinkin filosofisesti tai teologisesti ja vähän riapotella sitä aihetta ja mennä oikein syvälle siinä, jotta me voidaan olla vahvistamassa sitä, että mitä me siitä ajatellaan ja mitä mielipiteitä meillä siitä on. Me sitten käytiin hänen kanssaan keskustelua siitä, että mitä se oikein käytännössä merkitsee, että mitä meille oikeasti kuuluu, mitä etuja siitä, että me ollaan Jumalan lapsia. Mä sitten ajattelin, että tätä aihetta voisin omaa kantaani tuoda hyvin esille sillä, että käytän tämmöistä kuvallista vertausta siitä ja ehkä joku on saattanut kuullakin, että Jumalaa verrataan kuninkaaseen. Siinä sitten rupesin kertomaan, että se on mahtavaa, että kuinka me saadaan olla kuninkaan lapsia. Meillä on kuninkaan kaikki etuisuudet ja meillä on osamme kuninkaan pöydän herkuista. Siihen sitten veljeni kysysi, että kai se meinaa käyttää tätä samaa sitten kun sä meet esimerkiksi kertomaan velille Afrikassa sanomaan eteenpäin. Siinä hetkessä mä tajusin, että me todella usein käytetään semmoista kieltä, mitä voi olla hyvinkin vaikea ymmärtää. Me ajatellaan, että niillä hienoilla sanoilla tai hienoilla kuvallisilla vertauksilla me tuodaan se, mitä me halutaan, se viesti, mikä me halutaan välittää jollekin ihmiselle, että me saataisiin tehtyä helpommaksi. Mä luulen kumminkin, että niillä meidän hienoilla sanoilla ja meidän hienoilla lauserakenteilla me vaan tehdään se vaikeammaksi ymmärtää. Musta tuntuu, että meidän tulisi aika lailla ruveta kiinnittämään siihen huomiota, että miten mä oon välittämässä sitä viestiä, sitä sanomaa, mitä mä olen kertomassa eteenpäin, jotta se kuulija oikeasti sen voi ymmärtää sen elämässä, tässä päivässä, tässä hetkessä.